Sapko lienee jossain vaiheessa suututtanut jääkiekkojumalat adjutantteineen pahanpäiväisesti. Lauantainakin Onnetar näytti pässipaidoille karvaista ahteriaan ja nauroi räkäisesti päälle, kun Jukurit Mikkelistä kävi hakemassa 3 sarjapistettä, vaikka oli suurimman osan ajasta puolustuskannalla. Sapko laittoi takuun varmasti kaikkensa likoon. Se nousi 2 kertaa maalin taka-ajoasemasta tasoihin, mutta Iivo Hokkasen pari minuuttia ennen täyttä aikaa vanhanaikaisella livauttama 2-3 osuma jäi Etelä-Savon loppua kohti parantuneen herruustaiston voitto-osumaksi. Haastattelussa paluun entiseen kotihalliinsa Jukuripaidassa tehnyt Niko Laakkonen. Niko Laakkonen, Jukurit on tottunut tällä kaudella pelaamaan jatkoaikapeliä. Miksi ei tänä iltana voinut Sapkolle antaa siimaa ja mennä jatkoille? No en tiedä. Tänään saatiin loppuunsa sen verran hyvin puolustettu, että Sapko ei saanut siihen enää 3, mutta hyvä taistelu meiltä ja on vähän tiukka pelihän se oli taas tänäänkin. Sapko pelasi hyvin. Joo, niin Sapko pelasi tänään todellakin hyvin, että oliko yllätys, minkälainen Sapko on vastassa? Ei ollut yllätys. Sapko taistelee aina ja varsinkin Jukureita vastaan. Muistan, että ollaan
aikaisempinakin vuosina taisteltu entistä enemmän vain Jukureita vastaan, niin kyllä tää oli tasaväkinen peli ja kyllä saatiin tehdä ihan kaikki, että saatiin tänään 3 pistettä. No miltä tuntui palata keltainen paita päällä tänne? Täällä kuitenkin tuli muutama kausi pelattu. No kyllä täytyy tunnustaa, että ensimmäisessä erässä vähän jännitti, että vähän kiekko poltteli ja vähän oli liikaa intoa järjensiä, mutta erittäin hienoa oli tulla pelata tänne. No, tietenkin olet seurannut sarjataulukosta Sapkon otteita, että siellä on maalin tappioita tullut, että voitko arvata minkälainen fiilis on pukukopissa tällä hetkellä? No ei varmasti ole todellakaan niin hyvä ja kyllä sen näki Ansinkin reaktiosta tuossa lopussa, että mailaa lenti. Että kyllä siellä niin ollaan varmasti kyllästytty näihin maalin tappioihin, mutta semmoista jääkiekkoa on ja eikä ne ala Sapkollakin kääntyy varmaan maalin voitoiksi vielä tuossa jossain vaiheessa, jos noin pelaa. Siellä no minkälainen on jääkiekkoilijan elämä Mikkelissä? No aika samanlaista se on. Joka päivä pitää tehdä hommia ja luulisin, että Mikkelissä vielä vähän enemmän pitää tehdä hommia. Että siellä on nyt, varsinkin nyt on tasainen jengi ja aina pitää peliaika ansaita, että pääsee pelaamaan. Toivottavasti kehitystä siinä samalla tulee. Selvä. Paljon puhutaan Savonlinnasta ja Savonlinnasta jääkiekkokulttuurista, mutta minkälaista se on Mikkelissä? No aika lailla samanlaista. Kyllä sillä aikana niin tiivisti seurataan ja ollaan kiihkeästi mukana niin joukkueen otteissa. Oikein mukavaa ja kyllä sillä kannustusta riittää niin kuin täälläkin on riittänyt aikaisemmina vuosina. Oletko ollut tyytyväinen omiin peleihin? Olen ollut pääsääntöisesti. Nyt on nyt on vaihdellut, varsinkin tällä viikolla nyt vähän meni alakanttiin iteltä ottelut, mutta kyllä on aika tasasta vääntöä ollut joka ilta ja maaleja saanut jonkun verran tehtyä, niin se on ihan hyvä. Selvä juttu, kiitos ja onnea matka. No niin, kiitoksia. No arvokas taisteluvoitto meille, menee 3 pisteen voittoja. Voittoja liikaa tässä on ja ihan hyvä eka erä pelattiin. Muutama hyvä paikka 1-0, puolustettiin hyvin. Toisessa erässä peli kääntyi sitten sillä tavalla Sapkolla, että se oli aikamoista puolustustaistelua. Pelattiin pitkiä pätkiä meidän päädyssä ja jouduttiin semmoiseen kierteeseen. Muutama paikka tuli, mutta kohtuullisen hyvin puolustettiin kuitenkin. Ja viimeisen erän alku Sapko vei edelleen peliä ja teki maali. Kavennettiin 3 kenttään ja jostain syystä siitä rupesi löytyä energiaa ja peli tasoittui ja sitä siinä tehtiin maalit vuorotellen ja puolustettiin hyvin tuo loppu pois. Että tosi tyytyväinen siihen, että meillä on kuitenkin 3. peli tällä viikolla ja näkyy ehkä vähän tuossa energiatasossa ja sitten tietenkin loukkaantumisia ollut paljon, niin siinä näin täytyy olla tyytyväinen pisteeseen. No kyllähän tänään oli hyvä Sapko. Toivon mukaan, että se myös huomioitiin että siitä ei ainakaan nuo jätkät tarvitse sitten mistään suunnasta minkäännäköistä negatiivista. Me oltiin helvetin hyvä, jos kaveri, tietenkin on maalit mutta jos maalivahdin torjunnat aletaan laskea, niin saiko kaveri maalien lisäksi 10 laukausta meidän maaliin kohden, niin kyllähän se tarkoittaa sitä, että me ollaan hyökättykin sieltä hyökkäysalueen puolustuspelaaminen on ollut jo sitä kautta hyvä että niin ylpeähän minusta jätkistä on minkälainen joukkue, toi on nimenomaan joukkue ja se, että todella paljon harmittaa se, että nuo jätkät ei saanut palkintoa, koska tänään Sapkon päävalmentaja Janni Sinkkosen mielestä väärä joukkue voitti. Et me oltaisiin ansaittu tuosta illasta paljon enemmän, mutta tulostauluhan taas sitten niinku valehtelee, että on se sääli noiden jätkien puolesta, mutta tietenkin noin kun ne jatkaa, niin kun me pystytään noin laadukas joukkue voittamaan, pistää näin pahasti kampoihin ja tästä olisi tosiaan ansainnut jotain muuta, niin jatkossa on varmasti vähän valoisempaa iltaa.